mulla on joskus uskonnollisten rituaalien tekeminen vähän sellaista pakonomasta. Kun mä tervehdin ikonia, jos mä en kumarra silleen, että mulla on ollut täydellisesti selkä suorassa, niin mun täytyy tehdä se uudestaan. Entä jos joku pieni virhe johtaa siihen, että mä tuun joutumaan helvettiin? Jumalan rakkaus on ihmiselle ääretön. Itse voi yrittää olla samanlainen kuin Jeesus ja rakastaa kaikkia lähimmäisiä ja antaa anteeksi. Joskus musta tuntuu, että musta on kaksi tavallaan puolta. Liberaali puoli ja sitten konservatiivinen. Ja joskus tää liberaali puoli sanoo mulle, sun pitäisi alkaa asianajajaksi, koska sä voisit tehdä sitä, mitä sä rakastat, sä voisit saada paljon rahaa ja sä voisit olla tosi arvostettu. Mutta konservatiivinen puoli sanoo, että älä tee sitä, että sun pitäisi olla kotona lasten kanssa. Silloin kun mä olin pieni, me kuuluttiin tällaiseen uskonnolliseen yhteisöön. Me oltiin evankelikaaleja ja herätyskristittyjä. Se oli niin kuin mulle tosi sellainen niin kuin turvallinen yhteisö. Kun me ei menty sinne enää, mun uskonnolliset juuret katkesi siinä täysin. No niin, sä oot lähdössä. 1900 kotiin. Joo. No niin, heippa. Heippa. Mä ainakin odotan sitä, kun mä pääsen niinku kesällä sinne Prometeus-leirille. Niin sitten... Sitä, kun mä pääsen Kripa-leirille. Joo. Mikä on Kripari? Se on niinku sama kuin rippikoulu, mutta ortodokseille. Miksi et sä aio mennä minnekään? Se ei ole niin, niin tärkeetä mulle, että olisi se varmaan hauskaa, mutta ei mua ei vaan oikeasti kiinnosta. Ei se meidän erilainen vakaumus niin kuin vaikuta mitenkään siihen, mitä mä välitän heistä. Mä opin siinä tietyllä tavalla, kun mä oon heidän kanssa. Ja mä aina mietin, että mitä he ajattelee asioista. Se kiels meitä katsomasta kelloa, tai niinku aikaa. Se kiels meitä nojaamasta seinään. Se oli niin ärsyttävä oikeesti. Silleen niinku diktaattori. Mä pistin mun sormen sormuksen, että kukaan ei pyytäisi mua ulos. Koska mä en halua tällä hetkellä seurustella. Se on mun mielestä ajan hukkaa. Mä niinku itse seurustelisin sen takia, että mä pääsin naimisiin. Joskus mulla on tunteita jotain toista ihmistä kohtaan, mutta mä ajattelen, että tässä iässä se niinku menee ohi aika nopeasti todennäköisesti, niin mä vaan niinku ignoraan sen. Kymmenenvuotiaana mulla alkoi olemaan tosi paha olla. Ja sitten mä pyysin mun vanhemmilta, että pääsenkö mä tällaiseen kristilliseen kouluun. Mä sain sieltä uusia kavereita. Se teki niinku hyvää mun mielenterveydelle aluksi. Sanoin siellä kerran, että Raamatun ensimmäinen kertomus, tämä Adam ja Eva, on vertauskuvallinen, niin mulle suututtiin tosi paljon. Mun perhe ei ollut niin kuin läheskään yhtä konservatiivinen. Et me oltiin
todella liberaaleja heihin verrattuna. Kutosluokalla opettaja sanoi, että jos tekee syntiä, niin silloin antaa saatanalle tilaa. Kun mä menin yöllä nukkumaan, niin mä itkin. Mulla sattui niinku rintaan ja päähän. Mä ajattelin kaikkea, että mä oon helvetissä ja mä huudan apua eikä kukaan auta mua. Näillä muilla oppilailla oli tarinoita, että he näkee enkeleitä. Me ollaan erityisiä, me pelastutaan. Mulla alkoi tulla paineita siitä, että mä en ole Jumalalle riittävä. Mä ajattelin, että kukaan ei voi rakastaa sellaista ihmistä, jota Jumala vihaa. Mä kuulin, että sä oot liittymässä meidän kirkkoon. Mä oon nyt vuoden miettinyt, että mä haluaisin liittyä ortodoksiseen kirkkoon. Ihanaa. Siunattu on Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen valtakuntaa, nyt ja aina. Mä oon siis ollut fundamentalistisissa piireissä niin kuin tosi kauan. Siellä ei oikein keskitytä kauheasti edes niihin pääjuttuihin, mitä Jeesus opetti. Mm. Vaan sillä niin kuin keskitytään niin kuin sellaisiin pikkuseikkoihin, että homoseksuaalisuus on niin kuin synti. Mm. Että mä en halua niin kuin olla enää sellaisissa piireissä. Joka on silleen surullista, koska ne on varmasti hyviä ihmisiä. He tekee sitä, mitä hän ajattelee, että on hyväksi toisille. Mm. Hän sai paljon syntinsä anteeksi sen vuoksi. Hän rakasti paljon, mutta joka saa anteeksi vähän, se myös rakastaa. Nyt on valloillaan semmoinen, että kun nuoria ihmisiä liittyy ortodoksikirkkoon, niin semmoinen tosi konservatiivinen ja fundamentalistinen ajattelutapa, että halutaan tulkita Raamattua tosi kirjaimellisesti ja unohdetaan se, että ei me eletä luostarissa täällä, me ei millään tavalla voida tavallisessa arkielämässä noudattaa tismalleen kaikkia samoja asioita. Ortodoksit arvostaa vanhaa perinnettä, välittää ympäristöstä, paastoa. Heillä on niin kuin paljon tällaisia asioita, jotka rikastuttaa tosi paljon elämää, rituaaleja ja tällaista. Se on mun mielestä vaan niin kuin tosi kaunista. Tuntuuko susta siltä, että sä oot jotenkin erilainen? Joo, ehdottomasti. Siis ihan sama, onko mä niinku uskovaisten vai ateistien kanssa, niin musta tuntuu silti tosi paljon siltä, että mä oon erilainen. Syntensä anteeksi saamiseksi ja ihan kaikkiseksi elämiseksi. Hyvä. Mun unelmayhteisö olisi niin kuin sellainen, jossa ketään ei tuomita, jossa kaikki voi olla mitä ne haluaa, rakastaa ketä haluaa, ilman että kokisi sellaista niin kuin ulkopuolisuuden tunnetta tai halveksuntaa. Mä oon kanssa miettinyt sitä, että onko se helvetti vertauskuvallinen vai onko se aito. Koska liberaalimpi tapa ajatella on ehkä se, että se on vertauskuvallinen. Mutta mä kannan edelleen musta sitä niin kuin fundamentalistista puolta. Aamen.